Jees, siellä tuli se, mitä minä arvelin, niin kahvin otin ja tämmönen sutlaa munkki, niin sutlaa munkki tommonen, niin hurja hyvä on, kun maistoin äsken, niin tämän näköinen terassi tässä kahvilassa vanhassa sellissä on. Tulin nyt tähän ulos. Täällä ei onneksi porukkaakaan nyt on, niin saa rauhassa kuvata, niin tuossa pöydässä oli, tuolla viereisessä pöydässä tuolla noin, niin oli äsken jotain porukkaa, mutta näköjään just äsken lähtivät, niin saa kuvausrauhan. Onkohan minä muistaakseni ollenkaan täällä tainnut käydä? Varmaan joskus käynyt, mutta siitä on varmaan niin pitkä aika, tai sitten en ole käynyt ollenkaan. Niin. Ei nää ollut kuin 3 euroa maksanut. Joo, mutta ei tässä nyt muuta, että jatketaan tässä mutustelemista.